Tere. Ok, otetaan lämmittely. Tehdään ensin tässä. Juostaan ihan paikoillaan. Polvennosto juoksua. Tälle. Ja polvet tosi korkealla, kun laittaa kädet tähän. Sitten sama, mut nyt tulee vähän tälle sivuille. Vähän hassun näköistä puhua. Ja tässäkin mahdollisimman korkealle. Ja sitten kantapäät peppuun juoksu. Sitten tehdään 10 kyykkyä vielä. Ollaan tällä käydään vaan ihan alhaalla asti. Sitten tehdään vielä 5 askelkyykkyä per jalka. Ja käydään täällä ja takaisin 5 per puoli. Sitten tehdään 5 per puoli sivulle, eli tänne. Nyt polvi kattoo ylöspäin. Ja sitten toisella jalalla sama. Ok, sitten tehdään lonkkien avauksia. Tehdään, voi pitää kiinni tai ilman tukea tästä. Yrittää ihan kääntää polveen mahdollisimman paljon tuonne ulospäin. Ja sitten toiseen suuntaan täältä eteen. Ja voi tuoda vähän yli tästä keskilinjasta. Ja tuo tänne toisen jalan eteen asti se. Ja sitten toinen puoli, sama homma. Ja sitten toiseen suuntaan taas tuodaan keskelle asti. Sitten mennään sumoasentoon. Painetaan käsillä polvia ulospäin. Ja voi vähän puolella toiselle liuutella. Sitten tehdä kiertoja. Ok. Sitten tehdään tälle, mennään. Jalka menee jotain huonekalua tai seinää tai piironkia tai mitä siellä nyt onkaan vasten. Näin. Vähän kauemmas ehkä. Silleen tähän tulee tämmönen about 90. Toinen jalka tulee tähän päälle. Ja sitten lasketaan silleen, että molemmat alaselän puolet koskee lattia. Ja nyt tää pakaraa. Jos tuntuu jos ei saa itseään lattia, niin sitten tulee vähän kauemmas taaksepäin. Jos on liian helppoa, niin voi siirtää itseään kokonaan eteenpäin.
Sitten 10 kertaa painaa kädellä tästä rauhallisesti polvesta tonne alaspäin. Tai siis tonne niinku tonne päin. Ja sitten vaihtaa puolta. Toinen jalka näin ja toinen jalka poikittain ja laskee lantion maahan. Tää puoli meidän mennä. Tuo kauemmas. Ja sitten 10 kertaa painaa. Mutta yrittää, ettei lantio lähde liikkumaan, vaan polvi vaan liikkuisi. Sitten voi tulla pois siitä. Sitten otetaan siellä tavalla lähemmäs. Näin. Sitten laitetaan takajalka jotain asiaa vasten. Toinen jalka tähän. Ja ollaan tässä asennossa. Sitten 10 sekuntia painetaan tästä käsillä tänne päin. Tähän tulee kuppi ja jännitetään 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja sitten rentoudutaan. Tehdään vielä toinen kohta. Ja sitten jännitys 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sitten rentoutus. Ja voi. Sitten kumarrutaan tästä eteenpäin. Laitetaan niin kuin tämän käden kyynärpää tulee lattiaan. Ja tämä käsi kurottaa tänne taakse ja vetää jalasta. Tai ei tarvitse varsinaisesti vetää, mutta sen verran, että pitää siitä kiinni, niin se tulee vähän enemmän koukkuun. Jos tuntuu, että voi mennä alemmas, niin voi yrittää laittaa otsaa maahan. Hyvä. Sitten vaihdetaan jalkaa. Eli mennään ensin tähän perus lonkan kouhista ja venytysasentoon. Tää takajalka koukussa, niin se estää sitä lähtemästä kauheasti niin paljon kieroon. Pitää lantio suoremmassa, mutta se myös sitten venyttää samalla vähän tuota etureitte, kun se jalka on koukussa. Sitten painetaan täysin ja painetaan käsillä vastaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja rentoutus. Ja sitten jännitys taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja rentoutus. Sitten laitetaan taas tämän puolen käsi kyynärpää lattiaan ja tällä toisella kädellä ongitaan tuota jalkaa ja kurotetaan siihen. Jos pystyy, niin voi laittaa otsaa maata kohti tai ainakin roikottaa päätä, jos ei se yllä maa. Hyvä. Ja sitten voi tulla pois siitä. Mitä sulista sanoo? Hyvää tulosta.
tehdään näin. Eli tästä kumarrutaan, otetaan toisesta jalasta kiinni. Sitten noustaan ylös tänne. Sitten taas kumarrutaan. Tehdään 10 kertaa toi vaihto. Tälleen. 1. Ja vartalo pysyisi samalla etäisyydellä siitä jalasta koko ajan. Kun on tehnyt, niin sitten vaihtaa jalkaa. Sitten Nyt voi käyttää joko, jos on liukas lattia, niin voi tehdä vaan liukkaalla lattialla. Tai voi laittaa jonkun, tiedätkö, missä haluaa, joku villasukka olisi tuolla. Tuossa voi laittaa villasukan jalan alle. Tälleen, koska tehdään liutuksia, tai jos on joku tämmönen slideri, mulla on toi. Tai toinen vaihtoehto, jos ei ole yhtään liukas lattiaa, niin foam rolleri. Ja sit laittaa sen päälle jalka. Ja tehdä täällä. Näin. Kaikki toimii oikeastaan saman logiikalla joka tapauksessa. Eli lähdetään niinku tästä tilanteesta. Että ollaan niinku näin. Sitten lähdetään liukumaan alaspäin. Katsotaan, että ei lähdetä näin kiertämään, vaan pidetään vaikka sormet tässä, että ne pysyy edessä. Mennään vaan niin alas, että se ei lähde kiertämään. Ja sitten tullaan takas. Tähän 10 liukua. Ja ihan rauhallista tahtia voi mennä just. Ja sitten vaihtaa koipeen. Taas rauhallisesti luisu. Tämä on sen verran rankka liike, että tämä ei ainakaan. Tämä ei kannata kauheasti tehdä lämpänä. Tässä kannattaa olla jo vähän just venytellyt valmiiksi. Hyvä. Sitten mennään sen jälkeen ihan vaan spagaattiin. Mut jättäkää se joku liukas. Tai no ei tarvi välttämättä, kun voidaan tehdä paikoillaan. Eli teette, tehdään spagaatti, tehdään sieltä vielä niitä nostoja, mitä tehtiin viime viikollakin. Eli yritetään pitää lantio taas suorassa, neliölantio. Sitten 10 kertaa täältä jännitetään ylös. Jos tarvii, niin voi pitää sormenpäät lattiassa, jos ei pääse muuta. Tosi pieniä joustoja. Jos on liian vaikea, niin voi vaan pysyä spagaatissa. Ja sitten vaihdetaan jalkaa.
toisella jalalla. Ensin ihan tavallinen spagaatti. Voi tehdä maassakin, jos tosiaan ei ole ylispagaattia tai se tuntuu liian haastavalta, niin maassa vaan spagaatti toimii ihan hyvin. Ja just jotkut palikat käsien alla tai sille tekee jonkun sohvan vieressä, niin auttaa kivasti. Pystyy pysyä suorassa. Ja 10 kertaa nosto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Ja sitten tehdään sammakko. Lämmitellään lonkkia siihen. Ihan tavallinen sammakko. Ja sitten tässä polvilla painetaan lattiaa 10 kertaa. Se ei kauheasti muutu se asento välttämättä, mutta silleen jännittää ja vapauttaa. Ja sitten taas sen jälkeen ottaa joku liukkaan asian toiseksi jalaksi. Toinen jalka menee näin. Ja sitten voi olla täällä kyynät päällä ja sitten luisuu. Ja sitten painamalla lattia vetää sen takas 10 kertaa. Eli yrittää silleen, ettei täältä olkapäistä tälleen työntämällä nosta, vaan sillä, että painaa tätä suoraa jalkaa lattiaa kohti. Ja kun on tehnyt 10, niin sit voi vaihtaa puolta. Mikähän suuntaan mä sain, mitä menee? Just. Ja sitten seuraavaksi ottakaa tuoli. Näitä. Ja sitten tänne mentiin taas tälleen polven päälle. Ja otetaan täältä kiinni. Mä olin vähän seinä. Ja 10 kertaa polvi pysyy suorana nostoja. Aktiivista liikkuvuutta. Toi. Ei voi huijata alaselällä, vaan pitää rehellisesti nostaa sillä pakaralla sitä jalkaa. Voi pääse notkistaa selkää. Nää. Auttaa hyvin siihen kaikki jalan nostoihin ilmassa. Voi siellä ilma-akrobatiassakaan ei ole mitään, mitä vasten aina painaa muuta kuin yhtä jalkaa. Mutta usein toista jalkaa ei ole mitään, miten painaa sitä. Ja sitten tehdään sivulle vielä. Tähän. Eli tämä tuli tähän. Tämä tulee tänne sivulle ja täältä samalla lailla. Ja yrittää rauhallisesti laskea sen vielä sieltä aina.
sit voi laittaa tuolin pois. Sitten tarvii taas jonkun pienen seinätilan, ei tarvi olla iso. Eli laittiin kädet lattiaan, sitten jalka tänne, näin. Jalka saa olla vähän irti. Se on sitä helpompi kylläkin, kun mitä niin kuin lähempänä seinää on. Eli tästä. Ja sitten yritetään katsoa, että te ole tälleen, vaan että te olette niin kuin kaikki päällekkäin tässä. Eli pitää ajatella tämän alemman jalan pakaraa omalle puolelleen. Niin kuin, että mulla on oikea jalka alhaalla, niin mä ajattelen oikean jalan pakaraa oikealle. Sitten laittakaa takajalan, eli tämän ylemmän jalan varpaat seinään ja 10 kertaa työnnätte polven suoraksi sieltä. Jos se ei saa sieltä helposti, niin sit voi siirtää sitä jalkaa vähän kauemmas, sitä alajalkaa myös, ja jättää sen spagaatin vajaaksi. Eli oikeastaan, jos on kaukana, mutta ei laita pakaraa seinään, niin silleen on helpoin. Sitten seuraavaksi helpoin on se, että pakara seinässä, jalka lähellä, ja vaikein on jalka kaukana, mutta silti pakara seinässä, koska se on niin kuin ylispagaatti. Siinä on niin kuin ne variaatiot. Sitten siirretään käsiä kauemmas. Eli ollaan niin kuin, nyt ei tarvitse olla seinässä. Yritetään olla tälleen, niin kuin täällä etukenossa. Ja pitää polvi suoraksi. Ja 10 kertaa pakaraa jännittämällä. Eli ei niin kuin heitto, vaan semmoinen jännitys. Ja sen jälkeen jalka koukkuun päästää, se vaan saa roikkua siellä. Ja sama, yrittää varpaita päätä kohti. Voi myös päätä nostaa tietysti. Ja sitten tullaan alas ja vähän ravistella jalkoja. Ja tehdään toinen puoli. Eli ensin jalka seinää. Ja taas katsotaan, että kaikki on päällekkäin. Ei ole mihinkään päin vinkkurassa. Sitten laitetaan yläjalan varpaat seinään ja 10 kertaa suoristetaan polvea. Sitten tullaan sieltä taas niin kuin etukenoon. Ja tuodaan, eli tuodaan täältä tätä jalkaa tälleen rauhallisesti 10 kertaa. Ja pidetään polvea suorana. Ja sitten tuodaan jalka koukkuun. Ja samalla lailla pakaraa jännittämällä yritetään tuoda sitä päätä kohti. Sitten tohon, jos nyt ei ole lähettyvillä mitään, niin mä annan tämän kotiläksyksi testata. Tästä voi käyttää sukkahousuja tai jos on kuminauha tai hyppis, niin jotain sellaista. Sieltä löytyy. Niin. Tää laitetaan niin kuin tähän jalkapöydän yli. Sitten ollaan tässä samassa tilanteessa. Sitten pidetään tästä sukkisten päästä kiinni, niin näin, ja tuodaan tämä kyynärpää eteen, Jennille tuttu kyynärpään siirto, näin. Jos on vaikea tasapainolle, niin on voi periaatteessa tehdä kontallaan myös, näin, eikä
jos on vaikea tasapainos pysyä jalalla. Just, hyvä. Ja sitten toisella koivella. Eli tää on niinku se edellinen, mitä tehtiin tossa tässä, niin tää on niinku tämmönen avoin ketju, koska tää ei paina mitään vasten. Se on täysin niinku tämmönen puhdasoppinen aktiivinen liikkuvuus. Mut sitten jos siitä ottais kiinni joko kädellä tai käyttää apuvälinettä näin, niin sit siitä tulee suljettu ketju. Eli se on osittain aktiivinen, mutta sit siinä on se passiivinen elementti, jolloin sit saa niinku syvemmän, tiukemman venytyksen, kun siinä on se ulkoinen voima apuna. Just noin, hyvä. Ja otetaan päivän joku spagaattitemppu. Katon mikä mun temppu on toi. Noniin, eli päivän spagaattitempun nimi on kompassi. Eli siihen lähdetään tälleen, ollaan niin kuin näin, ja laitetaan tää jalka tänne. Niin kuin saman puolen jalka tuonne niin kuin käden päälle, laitetaan näin. Sitten mä laitan sormet taaksepäin. Mä yritän ojentaa ja mennä. Eli niin kuin, tää polvi menee tänne, tää jalka on tänne. Eli käytännössä tää on niin kuin oikeasti tämä asento, mutta silleen, että tää jalka on jostain syystä tuolla takana. Eli luisuttaa tän alajalan pitkälle eteen, se auttaa just sinne pitkälle eteen, just noin. Ja sit nostaa lantio. Ja sit vaan tästä jalasta pitää niin kuin etureidellä jännittää se niin kuin. Joo, just näin, hyvä. Joo, just tolle. Ja sit vaan niinku silleen sieltä lantioon ylöspäin, eli niinku jännittää pakaraa tästä. Just. Joo. All right. Hyvä. Sitten se on siinä spagaattikerhosta. Moikka. Hyvin venytelty. Heippa.